Tervetuloa takaisin kanavalle, tervetuloa Utsiolle. Tässä videossa käydään läpi yksi treeni mun nykyiseltä ohjelmalta ja keskitytään erityisesti siihen, mitä yleensä ei näytetä, eli ennen varsinaisia työsarjoja tapahtuviin lainausmerkeissä lämmittelysarjoihin. Parempi olisi puhua jostain ihan muusta kuin lämmittelystä, koska vaikka nyt lämpeäminen on tässä nyt yksi tavoite, niin ennen muuta tavoite on se, että totutellaan sekä nouseviin kuormiin että intensiteettiin niin, että saataisiin jo ensimmäisestä työsarjasta, joskus on jopa ainoa työsarja siinä liikkeessä, niin saisi siitä mahdollisimman paljon irti ja sen pystyisi tekemään progressiivisesti. Ensimmäinen liike tänään, mulla on siis aika vaniljainen ala-ylä-jako, 2 treenivariota, eli treenikierto on 6 tai 7 päivää. Nyt on alakroppatreeni ja molemmat alakroppatreenit alkaa pohkeilla, kuten on perinteisesti nyt tavannut tehdä. Ja teen kaikki tässä jalkaprässissä. Tämä nyt on monella salilla se kaikkein paras pohjelaite. Mulla on tässä lisättyä kuormaa työsarjapainossa on 225 kiloa, niin mä lähden täältä kuitenkin tekemään. Nyt mulla on 50 kiloa tässä ensimmäisessä noususarjassa, niin mä lähden pumppailemaan semmoisen noin 10 toistoa, ehkä en mä nyt laske tarkkaan näitä todellakaan, mutta yleinen kaava on se, että sitä mukaan kun painot kasvaa, niin toistot tulee alaspäin. Eli nyt seuraavaan sarjaan mä heitän tähän 50 kiloa lisää. Ehkä se kannattaisi laittaa mieluummin näin päin. Lisääntyy vastus laitteesta. Ja tapaa tehdä myös niin, että nämä ensimmäiset askelmat, nämä on vähän reilumpia. Eli hypin ehkä 50 kilon väleistä, lopussa ehkä mennään 40-30 kilon pohkeille. Nyt ei ole nyt niin kauhean tekninen liike välttämättä, että näitä ei välttämättä tarvitse nyt tehdä sen puolesta monta, mutta tämä on treeni ensimmäinen liike kuitenkin, niin sen puoleen joku semmoinen 4-5 nousuaskelma on ihan perusteltu tässä kyllä. Mä pidän aika paljon nopeamman tempo näiden välillä, että ei ole kauheasti keuhkoja kuormittavaa toimintaa, niin voi tehdä aika nopeallakin tempolla. Mutta mä keskityn näissäkin kuitenkin jo tekemään toistot saman kaavan mukaan, kun mä tuun tekemään työsarjatkin. Eli keskittyneesti lähtee hakemaan oikeanlaista liikerataa, oikeanlaista rytmitystä ja pikkuhiljaa vaan lisää kuormaa. Nyt lähtee 3. lämppärisarja tai noususarja, 160 kiloa kuormaa ja nyt ehkä vähän muutama toisto enää. Noin. Tietysti tässä varmaan voi halutessaan tehdä fillarin polkemista tai juoksumattoa tai mitä liian tuollaista yleislämpäriä, mutta useimmissa tapauksissa näiden liikespesifisten noususarjojen tekeminen lämmittää jo ihan tarpeeksi. Ja sitten tässä kuitenkin saadaan se tavoitevaikutus siihen itse liikkeeseen, mitä ei saada millään muulla tavalla. Eli tämä on se kaikista spesifisin tapa lämmitellä ja valmistella tähän itse liikkeeseen. Että sitten jos poljetaan pyörää jotain muuta, niin se lämmittää okei, mutta sen jälkeen pitää sitten vielä tehdä nämä. Että se on sitten taas, että ihan ajansäästön kannalta, niin ei kannata tehdä yhtään sen enempää, kun on oikeasti tarpeen. Sitten mennään 200 kiloa, mä teen tällä enää. Tää on nyt sitten 4. askelma. Mä teen tuolla vaan 1 ja sitten sen jälkeen se on työsarja. Nyt voi tietysti jo vähän haistella päivän kuntoon, että miltä tää viimeinen lämpäri mahdollisesti tuntuu. Mäkin puhun sujuvasti lämpäreistä aina sekaisin, mutta niitä näin nyt tavallaan on. Mutta tavoite on muutakin kuin lämmetä. Noin. Koska mun normaalisti on kirjanpito tuolla puhelimella, mutta mä kuvaan siellä tänään, niin mä oon tavostani poiketen tehnyt ruutuvihkoon treenirakenteen, eli mä oon kirjannut sinne liikkeen, mitä mä teen, ja sit mulla on
merkattuna, mitä mä viimeksi olen tehnyt tässä liikkeessä. Eli pohkeessa mä oon viimeksi tehnyt 225 kiloa kutosen ja tämän päivän tavoite, mikä on tosi oleellinen, eli mitä mä aion tänään tehdä. En mä nyt tee sitä, ellei ole oikeasti edellytyksiä, mutta se on kyllä pyrkimyksenä tehdä tänään 2,5 kiloa isommalla noin samat toistot. No RR 0 sarjoja käytännössä kaikki näistä, että mä en ole sen takia eritellyt sitä, ellei ole jotain täysin poikkeavaa, mutta katsotaan. Nyt on lukemat mielessä, eli 16 pitäisi tulla ja tietysti niillä ei ole mitään arvoa, jos mä fuskaan ne. Mulla on tietyt tekniset raamit tässä, jonka puitteissa mä haluan ne 16 saada. Ja jos se ei toteudu, niin sit ei toteudu. Sitten kirjataan ylös ja seurataan, jos se alkaa trendaamaan se, ettei pääse eteenpäin, niin sitten miettii mitä tekee. Mutta jos saan kuusi tekniikasta tinkimättä, niin sitten ollaan raiteilla taas. Mä teen tässä treenissä sillä lailla, että mulla on, nyt tietysti näy tuonne kuvakulmaan kanssa siirtää, mutta mulla on jalat noin hartian leveällä. Toisessa pohjatreenissä mä teen ne niin leveällä, kun tää aika kapea jalkapressin kelkka antaa myöten. Ei nyt varmaan kauhean kriittistä, mutta vähän vaihtelua treenien välillä. Se oli siinä, että oliko se vajaa toi viimeinen. Vaatisi melkein videotarkastuksen. Mä pahoin pelkään, että se jäi vähän vajaaksi. Eli se ei nyt tänään mennyt ihan niin puhtaasti läpi kuin mä olisin ehkä toivonut. Eli tää on nyt viimeinen treeni kyllä tässä muodossa Utsjoella, että mä en enää palaa tähän, mutta jos mä palaisin, niin ottaisin tavoitteeksi varmaan tämän saman painon, saada toi 16 täysin selvästi ylös saakka, tai sitten jopa saada 17 lisättyä siihen perään, mutta joo. Eli nyt nähdään, että ei se välttämättä joka kerta ei mene eteenpäin, vaikka suurimman osa aikaa pitäisikin mennä. Mä merkkasin sen nyt tonne noin, että tuli 5 plus F, eli niin failure, eli ei tullut ihan puhdasta 16, niin sitten ei ruveta vääristelemään kirjanpitoa. Voidaan ensi kerran ottaa sitten sen perusteella realistisempi progressiotavoite jälleen. Mikä mun taktiikka pohjatreeneissä on ollut pidempään jo, niin toi ensimmäinen sarja tehdään on niin normaalilla toistoilla, eli ihan täydestä venytyksestä täyteen supistukseen. Mutta sen jälkeen, mitä mä teen, niin mä pidän kuormaa samana, mutta koska mä en enää saa samaa määrää toistoa tää seuraavaa sarjaa, niin mä alan paikkaamaan lisäämällä vaan venyttäviä osatoistoja se sarja loppuu. Eli mä jatkan pidempään, vaikka mä saan enää täysiä toistoja. Viimeksi mä oon saanut 5 täyttä ja 3 venyttävää tällä toisella sarjalla, niin lähdetään tekemään samaa vähintään nyt. Ai. Jep, tuli pikkasen isommaa kuormaa samat. Joo, tietysti tämä toinen sarja on jo sellainen, että esimerkiksi palautusaika sarjojen välissä alkaa vaikuttamaan suorituskykyyn paljon enemmän. Pienetkin variaatiot siinä. Et mä nyt pidän yöstä ottaen aika pitkät huilit näiden sarjojen välillä, koska mä haluan saada mahdollisimman paljon irti joka sarjasta. Et sen puolella ihan mitään parinkaan minuutin pausseja ei edes pohkeille en pidä, vaan se on niin luokkaa 3 minuuttia ehkä näiden pohjasarjojen väliin. Et tietenkään tässä ei nyt keuhkot ole kovilla, mutta sitten taas lihas
hermosto ja sitten ennen kaikkea pää. Et oikeasti pystyy keskittymään sen seuraavaan myös riittävästi, jotta sen pystyy tekemään viimeisen päällä laadukkaasti ja kovaa. Et sen takia reilumman puoleen huilit mieluummin. Totta kai siinä tulee silti vähän variaatio siinä, että joskus tulee lähettyä 2,5 minuutin jälkeen, joskus menee ehkä 4 minuuttia asti, niin se taas vaikuttaa siihen kyllä, että paljonko suorituskyky seuraavassa on, että mä tavallaan pidän sitä ensimmäistä sarjaa progression kannalta kaikkein merkitsevämpänä, ja sitten nämä seuraavat sarjat, kun mä teen tässäkin 3 sarjaa, niin mitä pidemmälle mennään siinä liikkeen sarjoissa, niin sitä vähemmän merkityksellistä se alkaa olla. Että totta kai ne merkkaa jotain, mutta ne ei ole se ensisijainen progression markkeri, se on aina se ensimmäinen sarja. Että siinä, kun vaihdetaan liikettä tai aloitetaan uusi liike, niin ollaan käytännössä aina freeseimmillään sen liikkeen alussa ekassa sarjassa, niin silloin se on myöskin progression suhteen kaikkein niin luotettavin indikaattori. Näiden osatoistojen tekeminen nyt perustuu enää siihen, että pohkeet, kuten vaikka selkäkin, näissä on aikamoinen vaje siinä, miten lihaksen voimantuotto, miten se jakautuu lyhyille pitkille lihaspituuksille, eli pohkeet, kuten selkäkin, niin ne on tosi vaikeat tai tosi heikot supistusasemassa, eli jos me säädetään liikkeen vastus sen mukaan, mitä pystytään käyttämään tuolla, niin meillä jää tänne tosi vähän. Eli luultavasti venytysasemassa pitkän lihaspituudella me alikuormitetaan silloin. Eli selälle, pohkeelle erityisesti mun nähdäkseni nämä perusteltuu jollain tavalla taktikoida näiden venyttävän pään toistojen kanssa, jota voidaan kuormittaa siis suhteen raskaammin kuin jos tehtäisiin täyttä liikerataa. Tässä viikassarjassa ei varmaan tulekaan muutama täystoisto ja sen jälkeen mennään sitten vajalla loput. Siihen, se oli 4 ja 4. Jos lämpösarjoja näytetään harvoin, niin mä luulen, että tätä vaihetta näytetään myöskin ihan liian harvoin, eli painojen laittaminen takaisin paikalleen. Tässä on nyt ollut tälläkin salilla yllättävän isoja vaikeuksia, vaikka toimenpide on hyvinkin yksinkertainen. Tässä nostaa vielä alaspäin täältä. Sitten luvassa se liike, mikä tää pitää aina tehdä, eli Kymleko, maailman paras istuttava reisikoukistus. Viime kerralla mä oon tehnyt 81 kilolla 13 toistoa, on väärät säädöt. Eli tässä mun säätömetodi, varmaan joskus ennenkin sen käynyt, mutta käydään uudestaan. Meillä on portaaton säätö täällä, niin se on tosi hyvä tässä, mutta se on aika herkkä kuitenkin, että se pitää olla just oikein. Eli mä säädän niin, että kun mä nostan polvia, niin se polvet pikkasen hipasee reisitukea, noin. Sitten se on just oikein. Viimeksi tehnyt 81 kilolla 13 toistoa, eli se on täyspakka plus 1 kilo. Ja nyt semmonen aika klassinen progressioaskelma mulle, eli se on kilo lisää painoa, pikkasen reilu 1% korotus, eli se on vähän ahne, mutta tämä kone on niin hyvä, että mä oon aika luottavainen, että se onnistuu niin kuin se on tällä eri tähän asti onnistunut. Tämä on nyt aika selkeästi tälläkin toistoalueella PR-lukemissa tämä laite. Tämä on nyt viimeiset 3 vuotta ainakin mennyt tosi luotettavasti eteenpäin. Ja sama yleinen kaava mä lähden tekemään tässä ensi alkuun. 10 toistoa, 30 kiloa, 32 kiloa siis, koska mulla on täällä nyt lisäpainometodina, mulla on näitä tasapäätyisiä pikkukässäreitä, 2-kiloinen kässäri. Se pysyy kyllä tossa pakan päällä hyvin. Niin 32 kiloa oli ensimmäinen ja sitten mä heitän tosta fiiliksellä. Mennään vaikka 45 kiloa seuraavaksi. Tällä vähän tuntumaa. Tääkään tietysti ei ole mikään kaikista teknisin liike, mutta on yllättävän. Tässä on pieniä nyansseja ja sitä on myöskin mitä moni ehkä heti ajattelee, että on alaselälle tämä on potentiaalisesti vähän paha, kuten kaikki reisikoukistus, erityisesti istuttavat. Eli tässä saattaa tulla tiukassa paikassa, jos keskivartalon kontrolli pettää, niin lähtee selkä niin kuin yliojentumaan. Ja se ei ole myöskään
hyvä asia alaselälle, plus että se ottaa vähän tehoa pois liikkeestä itsessään. Eli keskityn siihen tavallaan harjoittamaan sen mun formin tossa, eli mä tietoisesti jännitän vatsat ja suorat vatsalihakset tosi kovaa niin, että mun rintakehä ja lantio on lukittu niiden etäisyys, että tämä paketti ei tässä muuttuisi ollenkaan. Mutta se on aika iso haaste tässä kyllä. Tuntuu tällä hetkellä, että viime vuonna mä vähän loukkasin alaselkää, kun mä tein tässä jo aika reilusti yli ton pakan painolla. Ja no se ei siitä sinänsä tullut, vaan se oli siitä, että kun toi vastus alkaa mennä riittävän suureksi suhteessa omaan kehon painoon, niin silloin tämä stabiloiminen muuttuu paljon vaikeammaksi. Ja sen takia se on aika herkkää, että kun mennään yhtään tarpeeksi korkealle kuormissa, niin silloin tässä on jo tosi vaikea roikkua kiinni ja sitten se menee enemmän semmoiseksi keskivartalon stabiloinniksi. Ja takareisien treenaaminen jää ehkä vähän vajaaksi sen takia. Eli nyt mä oon ottanut semmoisen tänä vuonna, että mä teen pelkästään 2-numeroisilla toistoilla. Vaikka tämä laite sinänsä on ihan kiva kyllä lyhyemmillekin tehdä, mutta tosiaan toi stabilointiongelma tulee siinä vastaan. Toinen vaihtoehto olisi ruveta tekemään tätä jalka kerrallaan. Se ratkaisi tämän asian ihan kivasti ja itse asiassa, no ehkä jälkikäteen ajateltuna sitä on tälläkin reissuilla voinut tehdä jo, mutta ensi kerran varmasti jo, että sitten alkaa mennä niin muuten pitkiksi nämä sarjat ainakin. Mä oon tehnyt tässä treenissä vähän pidempään ja sitten tuossa toisessa treenissä mä teen ihan siihen kympin tuntumaan pikkasen raskaammilla. Nyt mulla on 70 kiloa, toi on sinne viimeinen, tai siis 72 kiloa painoa ja sitten kun työpaino on 82 kiloa, niin tää on yleensä hyvä semmoinen noin 10-15% ehkä pienempi kuin se työpaino, niin se on aika semmoinen perinteinen hyvä tämmöisen lähtöasema. Että tässä pääsee ottaa jo vähän tuntumaan siihen, että miltä se työpaino tulee tuntumaan, että se ei tule tavallaan yllätyksenä sit, kun se tulee lihasten päälle se varsinainen kuorma. Tietysti nyt kun puhutaan 13 toiston sarjasta, niin ne ekat tosta joka tapauksessa suht helppoja, mikä on etu tuommoisessa pidemmissä sarjoissa sekin, niin ei tarvitse ihan niin paljon ehkä näihin panostaa, mutta kuitenkin jo vähän koen, täytyy silti tehdä. Et varsinkin tämä vika on semmoinen tavallaan kenraaliharjoitus, että siinä täytyy olla niinku jo kaikki lähtöasemointi, hapenotto, ihan koko paketti tehdä täysin samalla tavalla kuin tuossa työsarjassa. Eli viimeksi tehty 81 kertaa 13, se on silloin ollut PR. Tänään selkeä tavoite, 82 kiloa on nyt pakassa ja mä haluan tehdä sillä 13. Ja sit voi kirjoittaa taas uuden PRn tonne vihkoon. Ja totta kai taas ei mitään vuotoja tekniikassa, vaan se pitää mennä sillä tavalla kuin viimeksikin. Ja videoaineisto täytyykin olemassa, niin mä pystyisin myöskin tarkistamaan sieltä, että näin oikeasti tapahtuu, että mä vaan kuvittelen. No niin. Tää tulee aika tiukka, niin mä sen takia vähän semmoinen pikkasen psykoosit tää lataan vielä. Niin. Koska tämä homma on se, että tämä on yksinkertaista, mutta ei ole helppoa, niin 13 toistoa. Ei tänään. Mä tiesin jo, että se ei tule menee se 13, kun 12 oli jo niin vaikea, mutta päätin ihan kameran kunniaksi kokeilla vielä ja näyttää sen, että oikeasti tässä on myöskin reisikoulutuksessa yleensä nämä laitteet ja lihaksen voimakäyrä on sellaista, että nämä toistot ei käytännössä paljon hidastu. Että tosta jos katsotaan videolta, niin toi 12, se oli edelleen suurin piirtein, olisi ehkä vähän hitaampi kuin sarjan alussa, mutta se oli edelleen melko
Mutta sitten toi 13, niin se jää ihan piippuun. Ei vaan nouse. Eli tää joutuu aika hyvin niin perstuntumaan arvioimaan tämän laitteen. Ja tietenkin tuo kirjanpito auttaa mua siinä, mä tiedän tarkalleen mikä on suorituskyky tässä on ollut ja mikä se tällä kertaa voisi olla. Mutta ei tää olisi ainoa pummi tällä leirillä, että mulla on aika kunnianhimoinen tää tavoitekin, että mulla on 6 päivän kierto nyt käytännössä. Eli 6 päivän välein mä yritän parantaa tätä variaatiota tästä. Ja toi kilon korotus on jo reilu prosentti tähän, niin se on kyllä semmonen, että vaatii kyllä hyvän tuulirauhan, että se onnistuisi. Eikä tänään mitään semmoista palautumiseen perustuvaa syytäkään ole, miksei nyt olisi voinut mennä, vaan ei ole vaan tullut kehitystä riittävästi vielä treenien välissä. Et sitten joutuu vaan käytännössä toistaa näitä samoja sisältöjä. Eli nyttenkin ensi kerralla, jos mä tulisin tähän vielä, niin mä ottaisin sitä samaa kuormaa ja ihan sama meininki, mä koittaisin sit vaan painaa ton 13 loppuun asti, niin se olisi selkeä progressio siinäkin. Tässä laitteessa on muuten harvinaisen helppo tulkita kanssa tää vastuskäyrä. Eli se on käytännössä se on tämä vipuvarsi tässä. Ja tässä on tää hihna. Ja silloin kun nämä on suoraskulmassa, niin silloin vastus on kaikista suurin tässä. Eli se tarkoittaa sitä, että se on lähestulkoon tuossa, vähän liikaa vastusta tuohon demoon. Melkein tuossa tässä ihan lähdössä. Eli siinä mihin toi äskeinenkin sarja toppasi käytännössä. Eli ihan tuohon kun päästään liikkeelle, niin vastus on niin suuri tuossa. Mutta se mikä tekee tästä nimenomaan laitteesta niin mainio on, että kun tullaan tänne supistukseen, niin nähdään miten tämä kulma tässä koko ajan menee pienemmäksi, kunnes päästään tänne saakka. Niin se on jo melkein, nämä on melkein sama suuntaista. Täällä on tosi vähän, tämä on ihan melkein nollavastuksella täällä, kun tämä tulee kiinni, mikä sopii tosi hienosti yhteen takareiden voimakäyrän kanssa. Eli siinä tarkoittaa sitä, että miten lihas tuottaa voimaa eri liikeradan, tai eri lihaspituuksilla tarkoitan. Eli takareisillakin voimantuotto supistuksessa on jo itse lihaksen perusteella se on heikompaa kuin tuossa keskialueella tai venytyksessä. Sen huomasi mennä vaikka seisten tekemään ja koittaa tehdä tätä reisikoukistusta, niin huomaa, että se on aika vaikea saada tuonne oikein niin puristettua supistukseen, ellei ihan kädellä auta. Eli se on tosi heikko tuolla. Ja sen takia tämä laite, mikä niin täydellisesti kompensoi sen lihaksen voimakäyrän tuolla laitteen vastuskäyrällä, niin se muun muassa tekee tästä niin hyvän. Nyt on varmaan pää, lihakset ja keuhkot valmiina tekee seuraavaa. Toi edellinen meni jo sen verran grindiksi, että mä pelaan nyt tommosen back-off-taktiikan ja mä laitan siihen nyt hiukan vähemmän kuormaa. Mä laitan 70 kiloa ja mä varmistan nyt tässä sarjassa, että mä en jahtaa todellakaan enää varsinaisesti progressiota tähän, vaan mä koitan tehdä tämän vaan tosi laadukkaasti ja RNO tai failurilla asti tämäkin. Tämäkin mä saan pidettyä toistot päälle 10. Seuraava olisi jäänyt kyllä piippuun. Oliko siinä 12 toistoa? Mä itse sekosin jo. Tää on semmonen liike, että vaikka ollaan jo treenissä päästy vähän eteenpäin, niin tää vaatii sitten taas jo ehkä vähän enemmän niitä noususarjoja ihan sen takia, että vaihtuu lihasryhmä, tulee kokonaan uusi nivel tohon oikeastaan kuvioihin, eli polvi, joka mun nyt on kop pysynyt tosi hyvänä. Osittain näiden lämpäreiden noususarjaprotokollien kautta. Ja mä teen niin, että mä otan aina tyhjällä kelkalla lämpäämään. Ja riippuu vähän miten noi polvet tuntuu, että jos siellä on jotain ylimääräistä fiilistä, että ne on vähän semmoiset varottelevaiset, niin sit mä yleensä teen niin, että mä tosi tarkkaan otan laskut ja vähän jännitän etureita samalla tässä kohtaa. Niin se yleensä vie sen pienen tuntemuksenkin sieltä mennessään ihan muutama sarjan kuluessa. Mutta tänään ei ole mitään erityistä tollasta vikavaloa sieltä suunnalta, niin
mä teen suht normaalisti nämä toistot ja en varmaan tarvitse tähän sit erityisen montaa noususarja-askelmaa myöskään, mutta varmaan 4 tulee ainakin. Työsarjapaino tulee olemaan 120 jotain niin mä lähden näillä punaisilla levyillä, tulee ylöspäin 50 kiloa tai heitän vaikka tuohon, tai niin, 35 kiloa nyt tietysti tässä. Jalka-asento mulla on tollanen hartia leveä, varpaat melko suoraan eteenpäin. Keskity erityisesti siihen, että selkä pysyy flättinä tukevasti, että sinne ei tule yliojennusta eikä pyöristymistä. Noin, en laske noista toistoja, tein joku sen. Sitten laitetaan lisää taas. Nostaa vähän reippaammin nämä ekat. 25 ja 10, nyt mulla on 70 kiloa. Tässä huomaa jo vähän ehkä alkaa jo vähän niinku hengityskin kohoamaan, kun tekee tämmöiseen rytmillä. Se ei ole sinänsä haitta. Ja tässä kohtaa mun tehottomasti ennen työsarjaa vähän pidempi huili. Se oli vaan 2. Mä luulen, että se riittää. Mä mennään 95 ja mä oon kirjannut tavoitteeksi tänään 122,5 kiloa kertaa 6. Viimeksi 121,5 kertaa 6, eli ihan minimi nousulla mennään. Mutta tää on vika lämpöaskelma ja se kenraaliharjoitus ja sit tosissaan. Tai no, tääkin tehdään jo sellainen kaikin puolin tosissaan, mutta tehdään vaan 11. Tää hakkiprässi, niin tää on aika kevyt rakenteinen. Mä en tiedä mitä toi kelkka painaa, mutta sanoisin, että tuskin painaa yli 40 kiloa. Mutta sit huolimatta mulla on tässä hakissa, niin mulla on tässä melkein 50% siitä lisätystä kuormasta, mitä mulla on Turussa tuossa Goliatin hakissa, minkä kelkka painaa yli 70 kiloa. Eli tästäkin voidaan päätellä, että kelkan painolla ei itse asiassa hakkyykyn todelliseen raskauteen ei ole paljonkaan merkitystä, vaan se on nimenomaan näiden kiskojen kulma, mikä merkkaa. Tämä on semmoista 45 asteen kulmasta, kun tämä on tämmöinen tilaihme, että on pyritty mahdollisimman pieni jalanjälki tekemään, niin myöskin tuo kulma on aika jyrkkä, niin se tekee siitä todellisesta vastuksesta myöskin hyvin raskaa ja näkyy sitten painoja. Lisätyn painon määrässä se on etu siinä mielessä, että kantaa sitä painoa tonne ihan niin paljon, mutta se on haitta siinä mielessä, että progressio ei pysty standardilevyllä pitämään niin loivana, mitä pystyisi tuolla Goliatilla esimerkiksi. Jos mulla on 200 kiloa lisättyä kuormaa, niin siihen 1,25 lisää, niin se on hyvin paljon pienempi prosenttikorotus kuin tähän noin 100 kilon lisäkuormaan tehtynä. Eli siinä on tämmöisiä ominaisuuksia huomioitava. Mutta kenraaliharjoitus ja sitten mennään. Noin. Tuntui, no joo, ihan semmoiselta lupaavalta, että saattaisi jopa tavoitteet täyttyä. Jos nyt tällä 3. yrityksellä mä saisin yhden PR:n tälle videolle, niin olisi todella hyvä. Nyt mä heti epäilin, että pistin mä oikeasti tarpeeksi painoa, laitoin. Jonkun verran saattaa toki vaikuttaa sekin, että normaali menetelmä tähän itsensä hypnotisointiin on musiikin kuuntelu. Mulla on siellä ihan vähän semmoiset niinku rutiinibiisit ja sit mulla on semmosia tosipaikan biisejä kans niinku biisisekvenssejä sillain kyllä niinku haettu valmiiksi, että jos tarvii oikeesti kaivaa ottalohkosta niinku joku tiukka paikka, niin se onnistuu niitten kanssa aika hyvin mulla, mutta nyt mennään tälleen aika kirkkotunnelmissa. Tietysti mä nyt on tässä jonkun verran suorituspainetta, kun tää tulee YouTubeen, mutta toisaalta mun kaikki muutkin sarjat yleensä tulee
storeihin, niin mä tiedän niissäkin kyllä, että mä aion niinku yksi sellainen ehkä motivaatiotekijä siinä jo, että mä en halua niinku pistää tonne eetteriin sellaista, missä mä noin niinku löysäilen tai teen alle kykyjen, mutta on siis sekin ihan vaan se, että jos mä tiedän, että jos mä joudun katsoa se sarjan jälkeen sitä, kun mä itse alisuoritan, niin se kanssa toimii semmosena, että mieluummin se sarjan aikana ryhtyy toimenpiteisiin, että niin ei tarvitse tehdä. Mutta 16, niin se olisi sitten selkeä rekordi. Ihan snadisti nousi selkä siinä vikassa. Mä haluaisin melkein nähdä videota sen, että oliko se niin paljon, miltä se tuntui, mutta kyllä mä ton nyt kehtaa laittaa rekordiksi. Kun mä laitan asteriskiä, että siinä oli tollainen tekninen nyanssi, minkä mä haluan ensi kerralla putsata pois. Eli että selkä ei lähde yhtään vähän aikaa irti. Jos sanotaan, että 14 kohdalla mä jostain 13 kohdalla tiesin jo, että tänään se tulee kyllä, että se tuntui siinä kohtaa semmoiselta, että kun pitäisi. Ja olin tuossa 15 mä olin sanotaan 90% varmaa, että se seuraava nousee. Jos mä olisin ollut vähän siinä 50-60, niin sit mä olisin ehkä jättänyt sen viimeisen toiston ylös, lukittanut polvet ja ottanut siinä yhden se voimahengityksen. Senkin mä olisin merkannut erikseen, että se ei olisi ollut suora sarja silloin, vaan siinä olisi ollut yksi restpausi toista, mutta mä välillä olen tehnyt niin, että jos se on ihan siinä kinttaalla, että mulla on nyt ehkä semmoinen vaihe palautumisessa, että happivelka alkaa olla kokonaan kuittaantunut. että periaatteessa jonkun tulkinnan mukaan nyt voisi lähteä seuraavaa sarjaa, mutta mä haluan tässä toisessakin sarjassa vielä, mä tein sen nyt back-offina, eli mä otin 20 kiloa kuormaa pois, mulla on edelleen siinä kilo 25 korotusta edelliseen kertaan, kun mä tein 10 ja nyt taas tavoitteena 10 ja mä haluan senkin progressio vielä kirjoihin kyllä. Ja senkin puolen, kun mä arvaan nämä palautusajat tonne pidemmän puolelle, niin sitten myöskin nämä toiset sarjat pysyy kohtuullisen vertailukelpoisena, mutta ylipäätään se suurempi syy on se, että jos mä haluan tuossa toisen vastaavan sarjan tai oikeastaan vähän vielä pahemman, koska 10 on aina pahempi kuin 6 ainakin tietyiltä osin, niin saada tuon tehtyä, niin täytyy olla keskittyminen myöskin sillä tasolla. Ja jos mä rupean tekemään silloin nippanappa riittäviä palautuksia useampia sarjoja, niin se on tavallaan treeni-inflaatio iskee heti. Vaikka sanois mitä, että ei iske, niin kyllä se vaan iskee. Sen huomaa sitten heti, kun vähentää niitä sarjoja selvästi, niin niihin tulee itsestään enemmän efforttia, enemmän keskittymistä yhteen sarjaan. Ja siinä lähtee sellaiset takaportit pois kokonaan treenistä, että siinä ei ole enää sitä seuraavaa sarjaa, milloin voi stimulaatio antaa, että se pitää antaa siinä ikkunassa, kun on suotu, että tässä tapauksessa on 2 sarjaa ja sen jälkeen ei hakkii tänään tuu. Ja tässä kohtaa ennen kuin lähtee tonne, niin se numero mieleen. Montako toistoa täältä halutaan?
Ja sitten kun se alkaa kuitenkin painaa jossain kohtaa, siinä käy niin, että se, vaikka tuossa sarjassa, että okei, että ei 13 kohdalla olisikin tuntuu, että hitto tää painaa nyt ihan liikaa, että ei tää voi nousta toi seuraavakaan. Ja sitten voi vaan tavallaan lukea sieltä kirjasta sen, että kyllä se on viime kerrallakin noussut enemmän ja ei ole mitään syytä olettaa, että on ainakaan heikompi tänään, että se on vaan pääsisästä. Se on pelkkä psykologia monesti se raudan painavuuden tunne. Ja nyt mä tiedän, viimeksi mä oon tehnyt käytännössä samaa kuormalla pikkasen pienemmällä, käytännössä prosentin pienemmällä kuormalla tehnyt 10 toistoa, niin se on tänään ihan otettavissa. Mutta jos mä en tähtää siihen 10, niin sit se on vähän tuurissa. Yes. Hyvä. Se laatu nyt se ei ole, vikatoisto oli ihan selkä flättinä. Ja kyllä se niin hidas oli tossa lopussa, että mä jätän tuon seuraava toiston koittamisen pois, koska nyt on progressio jo tuon painokorotuksen myötä on taskussa, niin jos mä todennäköisesti feilaan se seuraavan, niin se alkaa sitten jo, mulla on tästä nyt jo koukistuksesta tuli yksi aika jyrkkä failure, niin ne alkaa sitten ennen pitkään ainakin, ne alkaa syömään tuosta lopputreenistä, vaikka ei edes samalta lihakselta, niin se alkaa vaihaa käymään kupolin päälle, jos noit failaavia toistoja viljelee ihan rajatta. Mutta ei missään nimessä ei mene niinkään, että tekee failure-sarjaa, että lopputreeni menee pilalle tai se estäisi kehittymisen, monesti pikemminkin päinvastoin. Ja tää on taas semmoinen asia, minkä näkee omasta kirjanpidosta paremmin kuin mistään muualta. Eteneekö se homma, kun jättää sarjat vajaaksi? Okei, älä jätä sarjoja vajaaksi ja katso, miten se etenee, miten se vaikuttaa etenemiseen. Pysyykö se samana, meneekö se heikommaksi, tehostuuko se siitä? Se on ihan niin yksinkertaista. Joo, seuraavana vuorossa sissihäkkyykky. Eli tämän näköinen suoritus. Lantio-ojennus ja pysyy ojennettuna. Varsinkin tuo kun lähtee liikkeelle tossa kohtaa lantiokatto. Muuten rasitus falskaa rectus femorikselta. Yleisesti ottaen tuosta failure-hommasta, niin se on oikeasti aika vaikeaa treenata absoluuttisesti tarkasteltuna liian kovaa. Se on mahdollista treenata liian kovaa suhteessa volyymi- ja frekvenssiin ilman muuta. Ja ehkä johonkin liikevalintoihin voisiko laajentaa sitä, mutta se, että aika pitkälle pääsee paukuttamalla failureen tai R nollaan, mutta skaalaamalla muut muuttujat sen ympärille. Mutta tosiaan näissä on yksilöliukumaa jonkin verran, varsinkin volyymissa ja frekvenssissä on paljon. Ja toinen mikä nykyään tuntuu olevan trendikästä, että käytetään pelkästään lyhyitä sarjoja sellaisella hypoteesilla, että ne aiheuttaa vähemmän palautumiskuormitusta, niin sitäkin kannattaa ja pystyy testaamaan helposti itse. Tekee lyhyempi, tekee pidempi, katsoo meneekö se oikeasti, niin meneekö suorituskyky kaivosta alas, kun tekee pidempiä sarjoja ja mitä se tekee progressiolle. Se voi ainakin helpottaa tätä yhtälöä, että nivel- ja tukikudoksen ne pitkät sarjat on ihan selvästi parempia. Että se on semmoinen työkalu, mitä jossain kohtaa luultavasti on pakko hyödyntääkin. No niin,
Tässä mä en tarvitse hirveästi. Polvet on ihan pelikunnossa jo. Tää ei oo sillai ihan niin tekninen. Viimeksi mä oon tehnyt 23,75 kiloa kertaa 11. Ja silloin oli vähän semmonen merkannut ylös, että olisiko ollut vähän niin kuin RR1-tyyppinen, että oli vähän fleguse eka sarja. Kun mä sain toiseen sarjaan saman verran toista samalla painoa, se on vähän huono merkki kans. Niin mä oon merkannut nyt, että mä teen 1,25 kilokorotuksen ja sit mä kanssa haluan ottaa sen toiston. Eli mä haluan 12 tällä kuormalla. 25 kiloa. Lantio kattoo montussa. Ja 13. Kummallista toi ei mukaan ollut 0. No, nyt on se 13. Viimeksi tässä käydään niin jopa, että sekoisin laskuissa kesken sarja ja hyppäsin yhden edellä ja laski, että oli tullut tulos enemmän toistoa. Ja siinä tulee myös sellainen jännä psykologinen ilmiö, että pää lukittuu siihen toista lukemaan, mitä lähtee hakemaan. Että se toimii hyvässä pahassa. Jos tavallaan olet tyytyväinen siihen yhtä vajampaa sarjaa, niin, tai se on mielessä, niin silloin voimat aika usein loppuu siihen kohtaan just. Laajemminkin se syy, minkä takia toi treenin määrällistäminen on, mun nähdäkseni se on monessa tapauksessa ratkaisevan tärkeä asia. Asia nimenomaan sitä kautta, että sen myötä laatu ja määrä saadaan tasapainoa. Mitenkään muuten sitä ei oikeastaan pysty niin kuin loogisestikaan huomioimaan, että se määrän pitää olla seurannassa, mutta se määrä myöskin itsessään siihen keskittyminen lisää laatua, mikä on ehkä hankala vähän niin kuin teoriatasolla ymmärtää, mutta käytännössä aika helppo lopulta. Varsinkin jos just käy tolleen, että menee toistoissa sekaisin tai lähtee tekemään ilman mitään. No silloin se on ainakin, että tekee vuosikausia ilman määrätavoitteita ja vaan tavoitteena treenata kovaa ja laadukkaasti, kun noi lainausmerkit on siinä aina sen takia, kun ilman määrällistä ankkuria ne ei oikein, niitä on vaikea objektiivisesti määritellä, mitä ne tarkoittaa. Suorituskyky voi todennäköisesti laskea, silti voidaan treenata kovaa, laadukkaastikin, saadaan hyviä pumppeja, mitä markkereja siinä käytetäänkään sitten, mutta jos me ei ole kärryä siitä, mitä oikeasti voimantuotto tekee, niin silloin me ei kyllä tiedetä sitä, että onko se treeni oikeasti laadukasta vai onko se vaan olevina. Ja nyt tietysti taas toinen sarja, mä teen samalla kuormalla, se nyt testaan itteeni senkin kanssa, että tällä pitäisi kyllä sitten jo hyytyä tuohon 12. Muuten mä en sitten usko taaskaan itteeni ton ekan sarjan intensiteetin suhteen, mutta kyllä mä nyt aika varma asiasta tällä kertaa ole. Oi. Jäikö se 10? Täytyy tarkistaa myöhemmin videota, mutta ei tule edes 12. Joo. Selkeä pudotus. Ehkä vähän puskinta palautumista nyt lyhyemmäksi, mitä mä normaalisti olisin tehnyt. Niin se voi helposti syödä toiston pois. Viimeksi mä oon tehnyt 30 kiloa 12 askelta, eli per puoli 12 toistoa. Ja nyt mä en viitti noihin edes virittää mitään lisäkuormia, mä koitan nyt vaan pihistää sen 11 lisää, eli 13 on taas tässä tavoitteena. Noniin, tämä se on lysti.
Yksitoista eikä askeleitakaan lisää. Oi. Täytyy tarkistus laskea vielä toi. Hei, kun mä sekoilen nyt ihan huolella omien toisten tavoitteiden kanssa. Viime kerralla tuli 11 askelta noiden 30 kanssa ja tänään tavoitteena oli 12 ja mä sain ihan saman kuin viime kerralla. No se käy enemmän järkeen kyllä, ettei vaan 6 päivässä pysty lisää yhtä toistoa tuohon, vaikka olikin melko pitkä sarja, niin se oli vaan liikaa. Ehkä myös se sissikyykky vähän vaikutti siihen, mutta yhtä kaikki joka kerta ei voi tulla etenkään kun on näin tiheä liikekierto. Niin homman nimi on Jefferson Curl, eli tämmönen maksimaalisen pyöreä selää tehtävä suorialojen maastaveto. Eli mä lähden tämän todellakin lämmittelemään, totuttelemaan ihan ilman painoa rulloilemaan rankaa ylös alas. Mä nyt haen täällä vähän erilaista voimaa tonne alaselkää, kun sen kanssa nyt on ollut jatkuvaa varomista useamman vuoden. Se on pysynyt kop aika hyvänä tässä pari vuotta, kun mä oon jättänyt oikeastaan vapaat kyykyt pois, etukyykyn lähinnä, ja ollut tosi varovainen maastavetojen frekvenssi ja progression kanssa ja volyymien kanssa ja kaiken kanssa, niin siinä pisteessä jotenkin RDL on melko lailla PR-tasolla, mutta jos saisi tämän tyyppisin liikkeillä ja vähän lisää jerkkuu tonne alaselkään, niin jos se kestää sitten vaikka vielä vetää lattiastakin, ottaa yli 200 tai kyykätä myöskin siinä ohessa. Mutta tosi maltillisesti liikkeelle, että ihan pikkuhiljaa totuttanut. Mä oon tää leiriltä ottanut mukaan niin ohjelmaa, että on kuukauden ollut mulla. Mennään ihan 5 kiloa kerrallaan ja rauhassa tuntuu kyllä, että toi selkä antaa koko ajan enemmän periksi. Liikkuvuus paranee. Levyjen kanssa tehtynä tässä ei oikein riitä liikerata perinteisen otteelle, että vaihtoehtona asti joko tehdä korokkeelta tai sitten tehdä tserkkerinä, josta on valinnut jälkimmäisen. Mä olen viimeksi kirjannut vihkoa 30 kertaa 13, mutta se nyt ei ole mikään RIR-tyyppinen suoritus, että siinä on varaa. Mä teen sen siihen asti, kunnes noi toistot alkaa tuntua jokseenkin haastavilta. Mä keskityn vaan tuohon tekniikkaan ja painoprogressioon tässä. Ja liikerataprogressioonkin. Ja vaan yksi ainoa työsarja. Oliko se 11 toistoa? Alkoi tulla vähän semmosia tuntemuksia jo, että formin hallinta on niin toiston parin päässä. Niin parempi laittaa siihen kohtaan stoppi. Mutta eteenpäin kuormassa ja suoritusvarmuudessa. Alakroppatreenin viimeisenä liikkeenä hauiskääntö vinopenkiltä. Tämä on semmoinen ratkaisu, mihin mä oon nyt aika usein päätynyt omissa ohjelmissa ja myöskin asiakkaiden ohjelmissa. Että ainakin hauis sopii hyvin tähän jalkojen loppuun. Se voi olla jalkojen alussakin, jos hauis on yhtään semmoinen heikkous fysiikassa, mutta ihan vaan perusteena se, että pystytään tasoittamaan vähän liikemääriä ala- ja yläkroppatreenien välillä, kun alakropassa, vaikka on nyt ehkä lihasmassaa, voi olla saman verran kuin yläkropassa, mutta lihasryhmiä ei ole niin monta, ja siitä se on enemmänkin se, että liikemäärän tarve, että jokaisella lihasryhmällä olisi hyvä olla siellä liike yläkropalla, niitä on vaan paljon enemmän, niin tasoitetaan vähän treenien kestoakin sitä kautta, että laitetaan tänne, että vaikka on ala-yläjako, niin ei tarvitse olla ihan niin, siinä ei ole mitään sinänsä taikaa siinä taivan hyvin voi laittaa hauikset tai olkapään tai ojentajan tai minkä vaan tänne
tänne tämän treenin johonkin kohtaan. Enkä mä ainakaan huomannut tässä progressiossa sinänsä mitään ainakaan haittaa ollut yhtään, että ne on täällä. Kaksijakoisessa nyt jää aina noi kädet tahtoo jäädä vähän huonoa tonttimaalle sinne jommankumman treenin loppuun, mutta ei se tietysti mun tapauksessa, kun kädet on vahvuus pikemminkin, niin ei se ole niin nuukaa. Mutta jos kädet olisi heikkous, niin silloin kannattaa kyllä harkita sitä, että laittaa kädet sinne treenin alkuun, oli nyt mistä treenistä tahansa. Että podaamisessa ei ole oikein mitään sellaisia ehdottomia liikajärjestyssääntöjä, että ei ole mikään sääntö, etteikö saa tehdä hauiksi ennen selkää tai ojentajia ennen rintaa. Että jos ne on ne heikot lihakset, niin ne on yleensä fiksua laittaa ihan ekaksi. Tässä ehkä semmoinen kolme totuttelusarjaa. Tämän kerran progressiotavoitteena on, että on taas tommonen tekniikan siivoaminen enemmänkin. Viime kerralla mä tein 13 kiloa, 16 toistoa. Ja se on jo mun Utsjoki PR. Viime vuonna mä tein täällä 13 kiloa, 13 toistoa, mikä oli sekin PR. No jännästi kyllä menevää. Mä tein Turussa paljon isommilla kuormilla. Siinä varmaan vähän penkin kulmaerot ja sitten myöskin kässärien malli vaikuttaa siinä jonkun verran yhtälössä, mutta täällä jos tällaista noita Frangen kässärit ainakin mulla tuo 13 kiloa on ollut siinä sopiva kuorma tälle sarjapituudelle. Mutta tosiaan nyt jo taskussa 13 on parannus vuodessa PR:ään tässä mihin mä oon varsin tyytyväinen. Hauiskäännöt perinteisesti yksi vaikeampia saada etenemään. 13 on jo aika paljon. Mutta viime kerralla mä huomasin kuitenkin, että siinä toiseksi viimeisellä ja kolmanneksi toistolla alkoi vähän tekee tätä, eli nämä ei tullut ihan niin, että kyynärpäät olisi jäänyt tonne kylkiin, vaan siellä tuli vähän tätä pientä nousua kyynärpäistä. Nimenomaan niillä 12, mitä ei ollut se sarja aikana muuten. Viimeinen toistokin oli parempi, sen takia mä keskityin siihen paremmin. Eli nyt mä haluan siivota sen 13, että se on joku tip-top. Jos mä olisin viimeksi saanut ne itseäni tyydyttävällä tekniikalla, niin mä olisin laittanut nyt 250 grammaa lisää painoa ja koittanut hakea sen 13 sillä. Mutta nyt tosiaan niin siivotaan tekniikka. 13. Mä valehtelin itselleni jostain 13. Onko se siellä sarjan alussa, että kylläpä tuntuu kevyeltä, jos 13 mennään. Menee varmaan yli ja tajusin, että hetkinen. Ihan väärät tavoitteet mielessä, että 16 sen piti olla. Tuli ehkä sen pieni henkinen murentuminen siinä kohtaa, mutta kyllä mä nyt sain itteni tuohon kasattua. No, mä koitin keskittyä nyt siihen, että mä painan kyynärpäätä alaspäin siellä sarjan tulospäässä. Ja mielestäni siinä onnistui, mutta se mielestäni ei ole aika usein vähän harhaanjohtava. Tuolta filmiltä näkee sitten kyllä oikeasti. Ja sen takia myös toi kuvakulma, että mä näen sen just enkä melkein. Mä vertaan tuohon penkin selkänojaa sitä, että siitä se on selkeä katsoa. Että ei se sinänsä taas semmoinen juttu, että hauiksen stimulaation kannalta ei se ole mikä on semmoinen ratkaiseva tekijä, etteikö siinä hauis kasva, jos mä teen näin. Se on progression vertailukelpoisuuskysymys. Eli jos mä träkkään progressio ja haluan sanoa, että mä oon nostanut 13 vuodessa, niin jos se tekniikka on jotain muuta seuraavana vuonna, niin ei se sit merkkaa mitään. Että toi tuo siihen kyllä lisää, tuo vähän etuolkapäätä
mukaan siihen. Ei se tarkoita, että se on etuolkapään liikkeeksi muuttuu. Kyllä hauis edelleen on ylikuormittava lihas mitä varmimmin siinä. Ja sitten tietenkin jatkokysymys, että minkä takia vertailukelpoisena? No sen takia, että mä haluan nähdä, toimiiko tämä ohjelma vai ei. Mä haluan mahdollisimman nopeasti päästä kärrylle sitä, että meneekö suorituskyky eteenpäin vai eikö se mene. Koska jos mä huomaan, että se ei mene, niin se on hyvä asia, koska sitten mä tiedän, että se on jotain pielessä. Se on joko palautumiskysymys tai se on stimulaatiokysymys luultavasti. Mä tein hiljattain tästä Instagramiin semmoisen kaavamaisen, oikeastaan 3 postauksen sarjan, missä oli käytetty tätä ohjelmoinnin niin kuin tulosperusteisen ohjelmoinnin perusteita läpi niin se vertailukelpoisen progressio seuraaminen tarvitaan ennen muuta sen takia, mä tiedän, että toimiiko homma vai ei, ja kun se ei toimi. Väistämättä tulee nimittäin se tilanne, että jossain kohtaa että ei toimi, eli siellä joko voi olla työmäärä liian vähäinen tai siellä on jotain muuta. Palautuminen ei riitä siihen nykyiseen työmäärään. Frekvenssi voi olla, siinä voi olla säätövaraa. Olisi aika vaikea keksiä, mikä siellä on pielessä, mutta se on kuitenkin, jos sä et näe, että siellä on jotain pielessä, niin siinä pääsit, ettei yhtään mitään ja jatkat vaan kun näen näistä progressiota pikkuhiljaa muuttuvalla tekniikalla, kuvitellaan, että kaikki on ok, vaikka ei ne ole, ja sitten ihmettelee 5 vuoden päästä, kun lihas ei ole kasvanut. Eli sen takia aika jämptiä. Plus, että se on kiva saada noita vertailukelpoisia PR:iä tehtyä sillä melko säännönmukaisesti. 3 sarjaa tulee haukkari ja sitten tämä treeni pulkas. Ja nyt taas käytännön RIR-paskapuhetesti, eli jos saat saman verran toistoja toisella sarjalla, niin eka ei ollut tarpeeksi kova. Ainakin tämmöisessä hauiskäynnössä sen voi sanoa, että ei näitä ole mitään pointtia jättää mitään RIR-varoja. Vähintään 0 asti ja failureka ei haittaa. Ei noussut 14, nyt mä haluaisin kokeilla sen kanssa. Onko se oikeasti niin? 13 oli aika varma, että ei varmaan nouse tuo 14. Ei ole suurta vahinkoa siitä, että käy testaamassa. Selvä. Ota halkiot pois ja vähän kevyemmällä viimeinen sarja sit sohsin. Tää Utsion leiri nyt on aika tämmönen hyvä progressiomittauspaikka ylipäätään nyt, että toistuu aina vuoden välein ja sinne kuukauden jakso, että se etsii yhden semmoisen selkeän nousun ohjelmalla tekemään ja vetämään niin kuin löysät pois liikkeestä, että pystyy vertailemaan vähän niin kuin leirien lähtötasoja keskenään ja sitten tätä, mihin pääsee etenemään näiden 5 viikon aikana, niin pysyy sitäkin kautta vähän niin kuin silmä tuossa kehityksessä mukaan. Nyt ainakin tosiaan viimeiset muutaman vuoden ajan on tullut ihan hyvää kehitystä näissä. Mä oon pyrkinyt myöskin pitää täällä liikkeet suhteellisen vakiona, mitä mä teen näillä keikoilla. Niin sitten siitäkin näkee vähän, koska sitten on aina se, että kun tekee pitkään jotain liikkeitä tuolla kotosalla, niin siinä on se pieni tekninen oppiminenkin mukana, mutta täällä tuommoinen liike, mitä sä oot vuoteen tehnyt vaikka on tuo reisikoukistuskone, niin se on aika selkeä, että jos siinä pääsee jo heti ekalla yrityksellä eteenpäin, niin kuin tänäkin vuonna pääsi, niin se on aika hyvä merkki, että siinä välissä vuoden aikana etelässäkin on kyllä tullut kehitystä, että taidon oppiminen ei oikein selitä silloin sitä edistymistä näin lyhytaikaisessa ohjelmassa. Et ehkä tämmöistä voi halutessaan simuloida myöskin, jos ei Utsioilla ramppaa, niin tehdään vaikka silloin tällöin joku kuukauden mittainen testiohjelma itselleen. Tai ottaa jotain testiliikkeitä, mitä ei muuten tee, mutta tekee aina silloin tällöin. Hei. Ei mun muuta. Kiitoksia katsomisesta ja kiitoksia kanavan tilaamisesta, kommenteista ja hyviä treenejä. Nähdään taas kohta.